Oppitunti 1. Historialliset uskomukset. Maa kiertää aurinkoa, mutta pitkään tuntui järkevämmältä uskoa, että aurinko liikkui maan ympäri. Kyllä, se on kiehtova kohta historiassa. Geosentrinen malli oli laajalti hyväksytty vuosisatojen ajan. Täysin. Tämän uskomuksen muuttaminen vaati paljon tutkimusta ja havainnointia. Kyllä, Kopernikuksen ja Galileon kaltaisilla hahmoilla oli ratkaiseva rooli tässä muutoksessa. Heidän panoksensa oli merkittävä aurinkokunnan ymmärtämisen edistämisessä. Ehdottomasti. On hämmästyttävää, miten tiede kehittyy ajan myötä. Kyllä, ja se muistuttaa meitä vakiintuneiden ideoiden kyseenalaistamisen tärkeydestä. Rakastan oppia näistä tieteellisen historian keskeisistä hetkistä. Jatketaan tämän kaltaisten aiheiden tutkimista. Oppitunti 2.0. Terveystarkastus. Lääkäri saattaa joutua tekemään verikokeen tai röntgenkuvan selvittääkseen, mikä on vialla. Se kuulostaa vakavalta. Toivottavasti siinä ei ole mitään kovin huolestuttavaa. Kyllä, on aina parempi lähteä ulos aikaisin. Täysin. Varhainen diagnoosi voi vaikuttaa valtavasti. Olen kuullut, että jotkut ongelmat voidaan hoitaa helposti, jos ne havaitaan ajoissa. Se on totta. On tärkeää kuunnella kehoamme. Varmistan, että menen lääkäriin, jos voin huonosti. Hyvä idea. Terveydestä huolehtimisen tulee aina olla etusijalla. Arvostan huolellisuuttasi. Se merkitsee paljon. Oppitunti 3. Kulttuuripyrkimykset. Minulla ei ollut mitään keinoa auttaa tuomaan muslimikulttuuria, josta unelmoin. Se kuulostaa haastavalta. Mitä kulttuurin puolia halusit tutkia? Unelmoin edistyksellisestä, kunnioittamattomasta ja skeptisestä lähestymistavasta perinteisiin. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. On tärkeää kehittyä perintöä kunnioittaen. Täsmälleen. Halusin yhdistää moderneja ajatuksia perinteisiin arvoihin. Kyllä, tämän tasapainon löytäminen voi luoda rikkaamman kulttuurikokemuksen. Uskon, että tällaiset keskustelut voivat johtaa parempaan ymmärrykseen. Täysin. Se avaa oven mielekkäälle vaihdolle. Toivon voivani jatkaa oppimista ja ideoiden jakamista kulttuurin kehityksestä. Oppitunti 4. Taiteellinen matka. Hän matkusti osavaltioiden halki tutkien taidetta ja kulttuuria. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä hän teki matkoillaan? Hän matkusti Euroopassa vuosina 1841–1843 tutkien aikansa suuria maalareita. Vau! Sen on täytynyt olla inspiroivaa nähdä heidän työnsä läheltä. Täysin. Van Goghin ja Monetin kaltaisten mestareiden oppiminen muokkasi hänen näkökulmaansa. Voin vain kuvitella, kuinka se vaikutti hänen omaan taiteelliseen tyyliinsä. Kyllä, on uskomatonta, kuinka matkustaminen voi vaikuttaa luovuuteen. Onko sinun mielestäsi tärkeää, että taiteilijat kokevat erilaisia kulttuureja? Ehdottomasti. Altistuminen erilaisille taiteen muodoille rikastuttaa omaa työtä. Oppitunti 5. Päivittäinen monimuotoisuus. Täällä asuminen tuntuu kuin kokisi joka päivä monikulttuurisen festivaalin. Täysin. Monimuotoisuus tekee tästä paikasta niin elävän ja jännittävän. Kyllä,
Rakastan sitä, kuinka eri kulttuurit yhdistyvät luomaan ainutlaatuisen tunnelman. On mahtavaa nähdä perinteitä kaikkialta maailmasta juhlivana yhdessä paikassa. Täsmälleen. Se tuo niin paljon väriä ja eloa päivittäisiin rutiineihimme. Nautin uusien ruokien kokeilemisesta ja osallistumisesta erilaisiin kulttuuritapahtumiin. Minä myös. Jokainen kokemus syventää arvostustani erilaisia taustoja kohtaan. Se on kaunis tapa oppia ja kasvaa yksilöinä. Suunnitellaan yhdessä lisää kulttuurifestivaaleja. Oppitunti 6. Ateriasuunnitteluvinkkejä. Yksi vinkki on suunnitella ateriat etukäteen, se auttaa budjetointiin. Se on hieno ehdotus. Se voi säästää sekä aikaa että rahaa. Kyllä, kun suunnittelen etukäteen, vältän impulssiostoksia ruokakaupassa. Täysin. Se helpottaa myös ruoanlaittoa viikon aikana. Minusta on hyödyllistä luoda ostoslista ateriasuunnitelmani perusteella. Se on fiksua. Se varmistaa, että sinulla on kaikki tarvitsemasi käsillä. Lisäksi se vähentää ruokahävikkiä, mikä on tärkeää kestävyyden kannalta. Kyllä. Se on win-win tilanne sekä lompakkosi että planeetan kannalta. Aloitetaan yhdessä aterioiden valmistus tulevaa viikkoa varten. Oppitunti 7. Virkistäviä kokoontumisia. Kyllä, se olisi ihanaa. Tuon myös hedelmiä ja juomia. Se kuulostaa täydelliseltä. Tuoreet hedelmät ovat aina hitti kokoontumisissa. Täysin. Poimin kauden hedelmiä vaihtelua varten. Hieno idea. Se pitää asiat keviinä ja virkistävänä. Valmistan myös juomia välipalojen täydennykseksi. Kotitekoiset juomat kuulostaa herkulliselta. Mitä sinulla on mielessä? Ajattelin tehdä limonadia ja jääteetä. Ne ovat loistavia valintoja. He ovat aina yleisön miellyttäjiä. En malta odottaa tapaamistamme. Oppitunti 8. Huonevarustelu. Oikeastaan, onko sinulla silitysrauta ja lauta huoneessa? Kyllä, teemme. Se sijaitsee kätevästi kaapissa. Se on täydellinen. Minun täytyy virkistää paitani illalliselle tänä iltana. Täysin. On aina mukavaa saada tämä vaihtoehto matkoilla. Olen samaa mieltä. Sillä on suuri ero siinä, miten koet ulkonäöstäsi. Kyllä, terävä ulkonäkö voi lisätä itseluottamustasi retkillä. Arvostan aina hotelleja, jotka tarjoavat nämä palvelut. Ehdottomasti. Se osoittaa huomiota yksityiskohtiin ja vieraiden mukavuuteen. Puutun siihen sitten, kiitos huomioista. Oppitunti 9. Lapsuuden muistot. Muistan aina persikkatarhan, koska isoäitini ja minä kävimme siellä poimimassa hedelmiä. Se kuulostaa niin ihanalta. Persikoiden poiminta on täytynyt olla niin hauskaa. Se todella oli. Kypsän persikan tuoksu ilmassa oli uskomaton. Voin kuvitella. Oliko sinulla suosikkiresepti, jonka olet tehnyt niistä? Kyllä, tekisimme persikkasuutarin yhdessä joka kesä. Se kuulostaa herkulliselta. Mikään ei ole samanlaista kuin kotitekoinen jälkiruoka. Täysin.
Nuo hetket isoäitini kanssa ovat eräitä rakkaimmista muistoistani. On hienoa, kuinka ruoka voi yhdistää meidät rakkaimpiimme. Haluaisin käydä uudelleen hedelmätarhassa ja luoda uusia muistoja. Oppitunti 10. Matkustusvalmius. Muista tarkistaa mahdolliset matkustusrajoitukset tai vaatimukset ennen matkaa. Se on ratkaisevaa. Se voi säästää paljon vaivaa lentokentällä. Täysin. Tarkistan aina myös viisumivaatimukset. Kyllä, ja on hyvä tietää kohdemaan terveyskäytännöt. Täsmälleen. Tietojen saaminen auttaa varmistamaan sujuvan matkan. Mielestäni on myös viisasta saada kopiot tärkeistä asiakirjoista. Ehdottomasti. Varmuuskopiointi voi olla hengenpelastaja hätätilanteissa. Tehdään tarkistuslista valmistautuaksemme tulevaan matkaamme. Hieno idea. Se auttaa pitämään meidät järjestyksessä ja stressittömänä. Oppitunti 11. Historiallinen kauppa. Nykyään arabien haltuun ottamalla kaupalla on pitkä historia. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka kauppareitit ovat kehittyneet vuosisatojen aikana. Livingstone kuoli Afrikassa vuonna 1873, mikä merkitsi tärkeää lukua etsinnässä. Hänen matkansa avasivat keskustelua kaupasta ja kulttuurivaihdosta. Täysin. Hän kohtasi monia haasteita, mutta auttoi suuresti ymmärrystämme. On uskomatonta, kuinka yksilöt voivat muokata historiallisia kertomuksia. Kyllä, jokainen tutkimusmatkailija jättää jollain tavalla jälkensä maailmaan. Katsotaanpa lisää hänen matkoistaan ja niiden vaikutuksesta kauppaan. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Oppitunti 12. Tarjousten löytäminen. Etsin netistä ja luin positiivisia arvosteluja hotellista. Se on fiksu liike. Arvostelut voivat todella auttaa päätöksenteossa. Kyllä, ne antavat käsityksen muiden vieraiden kokemuksista. Onnistuitko saamaan hyvän tarjouksen vierailustamme? Minä tein. Löysin tarjouksen, joka sisältää aamiaisen ja ilmaisen pysäköinnin. Se on upeaa. Matkalla on aina kiva säästää vähän. Täysin. Viimeistetään varauksemme ja jännitetään matkaa. En malta odottaa. Siitä tulee hämmästyttävä seikkailu. Kyllä, hyödynnetään aikamme siellä. Oppitunti 13. Älyllinen sitoutuminen. Kun hankkeeseen liittyy valtion sopimus, siitä voi tulla käytännössä henkisen uteliaisuuden korvike. Se on kiehtova pointti. Se usein siirtää painopisteen aidosta oppimisesta vain vaatimusten täyttämiseen. Täsmälleen. Ihmiset saattavat lopettaa kysymysten esittämisen ja vain noudattaa ohjeita. Kyllä, se voi tukahduttaa luovuuden ja innovaation prosessissa. Mielestäni meidän pitäisi kannustaa kriittistä ajattelua, jopa jäsennellyissä ympäristöissä. Täysin. On tärkeää luoda ilmapiiri, jossa ideat voivat kukoistaa. Miten voimme edistää tällaista ympäristöä, luuletko? Voimme aloittaa esittämällä avoimia kysymyksiä ja herättämällä keskustelua. Se on hieno lähestymistapa. Se voi johtaa sitoutuneempiin ja motivoituneempiin yksilöihin. Oppitunti 14.
kirjakerhon perustaminen. Online. Olen innoissani aloittaessani tämän kirjakerhon. Minä myös. Levitetään lukemisen iloa useammalle ihmiselle. Täysin. Se on loistava tapa olla yhteydessä jaettujen tarinoiden ja ideoiden kautta. Kyllä, ja voimme tutkia erilaisia genrejä ja kirjailijoita yhdessä. Uskon, että on rikastuttavaa, että keskusteluissamme on erilaisia näkökulmia. Ehdottomasti. Jokainen jäsen voi tuoda oman ainutlaatuisen näkemyksensä pöytään. Odotan mielenkiinnolla, kuinka keskustelumme kehittyvät jokaisen lukemamme kirjan myötä. Minä myös. Sovitaan pian päivämäärä ensimmäiselle tapaamisellemme. Kuulostaa hyvältä. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan ensimmäiseen kirjaan. Oppitunti 15. Ajattelevia viestejä. Se on hyvä idea. Voimme kirjoittaa korttiin ajattelevan viestin. Täysin. Henkilökohtaiset kosketukset tekevät kaiken eron. Kyllä, se osoittaa, että välitämme todella ja arvostamme vastaanottajaa. Olen samaa mieltä. Sydämellinen viesti voi piristää jonkun päivää. Mitä meidän pitäisi sisällyttää viestiimme tehdäksemme siitä erityisen? Voisimme jakaa suosikkimuistomme tai ilmaista kiitollisuutemme. Se on täydellinen. Se lisää persoonallista ja merkityksellistä kosketusta. Mietitään ideoita ennen kuin kirjoitamme ne muistiin. Olen innoissani voidessani luoda yhdessä jotain ikimuistoista. Oppitunti 16. Esityksistä nauttiminen. Joka vuosi 100 000 ihmiset nauttivat osallistumisesta erilaisiin esityksiin. Kyllä, on uskomatonta, kuinka taiteet tuovat ihmiset yhteen. Täysin. Live-esitykset luovat ainutlaatuisen tunnelman, jota tallennukset eivät voi toistaa. Rakastan elävän yleisön energiaa ja yhteyttä esiintyjiin. Se on yhteinen kokemus, joka jättää pysyviä muistoja. Kyllä. Lisäksi se tukee taiteilijoita ja taideyhteisöä. Mielestäni meidän pitäisi tehdä lista esityksistä, jotka haluamme nähdä tänä vuonna. Se on hieno idea. Varmistetaan, ettemme jää paitsi mistään jännittävästä. Odotan innolla, että pääsen nauttimaan lisää live-tapahtumista yhdessä. Oppitunti 17. Elektroniikan päivittäminen. Olen innoissani. Elektroniikkamme päivittäminen tuo suuren muutoksen elämäämme. Täysin. Uusi teknologia voi parantaa päivittäisiä rutiinejamme merkittävästi. Kyllä, paremmat laitteet tarkoittavat usein parempaa tehokkuutta ja tuottavuutta. Olen samaa mieltä. Se voi myös tehdä vapaa-ajasta hauskempaa. Mitä päivityksiä harkitset kotiimme? Harkitsen älykaiuttimen ja uuden television hankkimista parempaan viihteeseen. Kuulostaa loistavilta vaihtoehdoilta. Kannatan tilamme toimivuuden lisäämistä. Kyllä. Tutkitaan vaihtoehtojamme ja löydetään parhaat tarjoukset. En malta odottaa, että pääsen kokemaan kaiken, mitä nämä päivitykset tarjoavat. Oppitunti 18. Kotityöt. Voit pyyhkiä pölyt huonekaluista ja lakaisemaan lian ympäri taloa. Kyllä, ne ovat välttämättömiä askareita, jotka pitävät kaiken siistinä. Voit myös perata sängyt. Tuoreet liinavaatteet voivat todella kirkastaa huonetta. Täysin. Sänkyjen on näytettävä kutsuvilta kodikkaan ilmapiirin saavuttamiseksi.
Mielestäni on tärkeää pitää puhtaana ja järjestyksessä. Ehdottomasti. Se edistää rentouttavampaa kotiympäristöä. Luodaan työaikataulu, jotta pysymme ajan tasalla. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Yhdessä tekeminen helpottaa. Olen iloinen voidessani jakaa vastuut kanssasi. Oppitunti 19. Kadonneet matkatavarat. Anteeksi, matkatavarani ovat kadonneet. Ikävä kuulla. Voitko kuvailla sitä minulle? Kyllä, se on sininen matkalaukku, jonka kahvaan on kiinnitetty punainen etiketti. Kiitos. Tarkistan järjestelmämme, onko se löydetty. Arvostan apuasi. Matkatavaroiden kadottaminen matkan aikana on melko stressaavaa. Ymmärrän. Teemme parhaamme löytääksemme sen nopeasti. Minulla oli siellä tärkeitä esineitä, joten olen hieman huolissani. Voin kuvitella. Pidämme sinut ajan tasalla kaikista tapahtumista. Kiitos. Toivottavasti se selviää pian. Oppitunti 20. Reittiohjeiden etsiminen. Anteeksi, voitko ohjata minut lähimmällä rautatieasemalla? Tietenkin. Se on vain muutaman korttelin päässä täältä. Hienoa. Voitko kertoa minulle parhaan tavan päästä sinne? Kyllä, suuntaa suoraan tälle tielle ja käänny liikennevalosta vasemmalle. Kiitos. Kuinka kauan luulet, että siellä käveleminen kestää? Sen pitäisi kestää noin 10 minuuttia, jos kävelet tasaisella tahdilla. Kuulostaa hallittavalta. Arvostan apuasi. Ei hätää. Hyvää matkaa. Kiitos vielä ohjeista. Oppitunti 20. Perheateriat. Äitini ja isäni valmistavat siellä illallisen joka ilta. Se kuulostaa ihanalta. Perheillalliset ovat niin erityisiä hetkiä. Kyllä, talossani on olohuone, johon me kaikki kokoontumme syömään yhdessä. Se on upeaa. On mukavaa jakaa aterioita ja seurata toistenne päivää. Täysin. Se luo vahvan perhesiteen. Olen samaa mieltä. Mikä on lempiruokasi, jonka he tekevät? Rakastan heidän kotitekoista pastaa, se on aina hitti. Se kuulostaa herkulliselta. Haluaisin kokeilla sitä joku päivä. Olet tervetullut illalliselle milloin tahansa. Oppitunti 22. Haasteiden hallinta. Oletko kohdannut mielenkiintoisia haasteita tähän mennessä? Kyllä, määräaikojen noudattaminen voi olla joskus vaikeaa. Ymmärrän täysin. Se voi tuntua ylivoimaiselta, kun on niin paljon tekemistä. Täysin. Mielestäni tehokas ajanhallinta auttaa paljon. Se on fiksu lähestymistapa. Tehtävien priorisointi voi todellakin helpottaa painetta. Kyllä, ja se auttaa minua pysymään järjestyksessä ja keskittymään olennaiseen. Minusta on myös tärkeää olla joustava, sillä odottamattomia asioita voi tapahtua. Ehdottomasti. Sopeutumiskyky on avainasemassa haasteiden voittamisessa. Jaetaan vinkkejä, kuinka voimme tukea toisiamme vaikeina aikoina. Oppitunti 23. Arkkitehtoniset pyrkimykset.
Niken rakennukset ja ympäröivät alueet on rakennettu hyvin uskonnollisen paikan kaltaiseksi. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Se heijastaa todella heidän brändinsä toiveita. Kyllä, muotoilu tuntuu melkein pyhältä, mikä korostaa heidän tehtävänsä merkitystä. Täysin. Se luo tilan, joka inspiroi luovuutta ja innovaatioita. Mielestäni arkkitehtuuri kannustaa työntekijöitä ottamaan yhteyttä työhönsä syvemmällä tasolla. Ehdottomasti. Kun työtila tuntuu merkitykselliseltä, se edistää vahvaa yhteisöllisyyttä. On kiehtovaa, kuinka fyysiset tilat voivat vaikuttaa ajatuksiimme ja tekoihimme. Olen samaa mieltä. Harkittu suunnittelu voi lisätä tuottavuutta ja hyvinvointia. Toivon, että useammat yritykset omaksuvat tämän konseptin tulevaisuudessa. Oppitunti 24. Kadonnut passi. Tässä passini. Mitä tapahtuu, jos en löydä sitä mistään? Se on tärkeä asiakirja. Jos se katoaa, sinun on ilmoitettava siitä välittömästi. Kyllä, olen kuullut, että se voi olla vaivaa. Millainen prosessi on? Ensin sinun tulee ottaa yhteyttä paikalliseen suurlähetystöön tai konsulaattiin saadaksesi apua. Tuossa on järkeä. He voivat opastaa sinua hankkimaan korvaavan. Täsmälleen. On tärkeää, että kaikki matkustusasiakirjat ovat kunnossa. Varmistan, että säilytän kopiot kaikesta turvallisessa paikassa. Se on fiksu liike. Se voi säästää paljon stressiä myöhemmin. Olen varmasti jatkossa varovaisempi. Oppitunti 25. Imarteleva muoti. Omenamuotoisille Empire-vyötärömekot voivat olla erittäin imartelevia. Täysin. Ne korostavat vyötäröä ja virtaavat kauniisti. Kyllä, ne luovat ihanan siluetin olematta liian tiukkoja. Rakastan niiden mukavuutta, varsinkin kesällä. Täsmälleen. Ne sopivat täydellisesti arkipäivään tai erityiseen tilaisuuteen. Onko sinulla suosikkivärejä tai kuvioita noihin mekoihin? Pidän enemmän yksivärisistä väreistä, mutta myös kukkakuviot voivat olla upeita. Kyllä, kukkakuviot lisäävät hienoa naisellisuutta. Mennään joskus yhdessä soppailemaan uusia asuja. Oppitunti 26. Terveellisiä salaatti-ideoita. Entä värikäs quinoa-salaatti, jossa on paahdettuja vihanneksia ja sitruunavinegretti? Kuulostaa herkulliselta ja terveelliseltä. Rakastan quinoaa pohjana. Kyllä, se on täynnä proteiinia ja myös todella täyttävää. Täysin. Lisäksi paahdetut kasvikset lisäävät upeaa makua. Luulen, että sitruunavinaigrette yhdistää kaiken täydellisesti. Ehdottomasti. Se tuo salaattiin virkistävän tuoksun. Tehdään siitä seuraavaa tapaamista varten. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan siitä kanssasi. Yhdessä ruoanlaitto tekee siitä vieläkin nautinnollisempaa. Oppitunti 27. Tuen etsiminen. Kokeilen sitä, kuulostaa tehokkaalta. Entä jos hakisi tukea ystäviltä? Se on hieno idea. Tukijärjestelmällä voi olla valtava ero. Kyllä, ystävät voivat tarjota motivaatiota ja vastuullisuutta. Täysin. He voivat myös tarjota uusia näkökulmia ja neuvoja.
Lisäksi tavoitteidesi jakaminen muiden kanssa voi saada ne tuntumaan todellisemmalta. Kyllä, se luo tunteen sitoutumisesta pyrkimyksiisi. Olen innoissani voidessani aloittaa tämän matkan ystävieni avulla. Minä myös. Kannustetaan toisiamme matkan varrella. Odotan innolla edistymistämme yhdessä. Oppitunti 28. Nautinnollisia kokemuksia. Olen iloinen, että pidit siitä. Oletko valittanut palvelusta? Ei, mielestäni se oli kokonaisuudessaan melko hyvä. Se on hienoa kuulla. On aina mukavaa, kun odotukset täyttyvät. Täysin. Se tekee koko kokemuksesta paljon nautinnollisemman. Uskon palautteen antamiseen silloin, kun se on ansaittua. Kyllä, rakentava palaute voi auttaa parantamaan palveluita. Olen aina iloinen voidessani jakaa myös positiivisia kokemuksia. Minä myös. On tärkeää tunnistaa hyvä palvelu. Palataanpa tuohon paikkaan pian toiselle nautinnolliselle aterialle. Oppitunti 29. Spice Shopping. Kyllä, melko paljon, mutta kesti jonkin aikaa löytää maustekäytävä. Tiedän miltä se tuntuu. Ruokakaupat voivat joskus olla niin hämmentäviä. Täysin. Ne näyttävät muuttavan asettelua usein. Kyllä, ja valittavana on niin monia eri merkkejä. Etsin tiettyä maustetta uuteen reseptiin. Mikä mauste se oli? Tarvitsin savustettua paprikaa, se lisää niin ainutlaatuisen maun. Se on upea valinta. Se todella parantaa ruokia. Olen innoissani, että pääsen kokeilemaan sitä ruoanlaitossani. Oppitunti 30. Harjoitusohjelmat. 3 kertaa viikossa. Se on vaikuttavaa. Mitkä ovat suosikkiharjoittelusi? Nautin todella kardio- ja voimaharjoittelun yhdistelmästä. Se on hieno tasapaino. Mielestäni molemmat ovat tärkeitä yleiskuntolle. Täysin. Rakastan juoksemista ja myös painojen lyömistä kuntosalilla. Kuulostaa vakaalta rutiinilta. Onko sinulla haluamaasi aikaa treenata? Haluan treenata mieluummin aamulla, se antaa energiaa koko päivälleni. Ihailen sitä. Minun on yleensä vaikeampi saada motivaatiota aamuisin. Vaatii hieman totuttelua, mutta se on sen arvoista. Ehkä minun pitäisi kokeilla aamutreeniä. Oppitunti 31. Yön salaisuudet. Puutarha näyttää ilmestyvän vain yöllä. Se kuulostaa mystiseltä. Mitä siellä tapahtuu pimeän jälkeen? Joka ilta Tom sujahtaa tähän piilotettuun puutarhaan hoitamaan sitä. Kuinka kiehtovaa. Mitä hän siellä kasvattaa? Hän viljelee harvinaisia kukkia, jotka kukkivat vain kuun valossa. Vau! Sen täytyy olla maaginen näky. Kyllä, hän sanoo, että värit ovat vieläkin eloisampia yöllä. Haluaisin nähdä sen. Kuulostaa lumoavalta. Ehkä voimme liittyä hänen luokseen jonakin yönä kokeaksemme sen yhdessä. Oppitunti 32. Merkitykselliset keskustelut. Käytämme aikaa selittääksemme, mitä tarkoitamme hänelle. Se on tärkeää. Selkeä viestintä auttaa vahvistamaan ymmärrystä.
Kyllä, hän sanoo nauttivansa täällä olemisesta ja meiltä oppimisesta. Se on upeaa. Se osoittaa, että hän arvostaa kokemusta. Luulen, että kutsuvan ilmapiirin luominen rohkaisee lisää kysymyksiä. Täysin. Se edistää yhteisöllisyyden ja yhteenkuuluvuuden tunnetta. Olen iloinen, että voimme jakaa tietomme ja kokemuksemme hänen kanssaan. Minä myös. Se rikastuttaa molempien elämää tässä prosessissa. Jatketaan näitä merkityksellisiä keskusteluja. Oppitunti 33. Suunnitelmien tekeminen. Kuulostaa suunnitelmalta. Tapaamme siellä huomenna iltapäivällä, eikö niin? Kyllä, se toimii minulle täydellisesti. Mitä kellon aikaa ehdotat? Entä kello 14? Se antaa meille runsaasti aikaa jutella. Se kuulostaa hienolta. En malta odottaa, että pääsen sinuun kiinni. Minä myös. On aina mukavaa viettää rento iltapäivä yhdessä. Täysin. Onko sinulla jotain erityistä mielessä tapaamisemme suhteen? Ajattelin, että voisimme keskustella tulevista projekteistamme ja ideoida ideoita. Se on upea idea. Olen innoissani voidessani jakaa ajatukseni. Täydellinen. Nähdään sitten. Oppitunti 34. Erinomainen strategia. Toivon, että kaikki sujuu hyvin projektissasi. Kiitos. Kauanko se yleensä kestää? Se voi vaihdella, mutta yleensä muutaman viikon. Se ei ole paha. Suunnittelen sen mukaan. Hyvä idea. Se auttaa pysymään järjestyksessä. Kyllä, teen tarkistuslistan seuratakseni. Se on loistava strategia. Oletko jo aloittanut? Vähän, mutta sukellan lisää tänä viikonloppuna. Täydellinen. Olen varma, että pärjäät hyvin. Oppitunti 35. Väkijoukon seuraaminen. Mikä saa ihmiset käyttäytymään samalla tavalla? On mielenkiintoista, kuinka meillä on tapana seurata muiden tekemistä. Kyllä, sosiaalinen vaikutus voi olla melko voimakas. Ehdottomasti. Se on joskus kuin laumamentaliteetti. Mietin, onko se vaistonvaraista vai opittua käytöstä. Luultavasti sekoitus molempia. Sosialisaatiolla on oma roolinsa. Totta. On mielenkiintoista tutkia ihmisen käyttäytymistä. Olen samaa mieltä. Psykologia tarjoaa monia oivalluksia. Haluaisin lukea siitä lisää. Oppitunti 36. Pelistrategia. Joukkueen strategia oli vahva tällä kaudella. Ehdottomasti. On vaikuttavaa, kuinka he sopeutuivat. Mielestäni heidän kommunikaationsa oli avain heidän menestykseensä. Kyllä, tiimityöllä on todellakin merkitystä. Näitkö viimeisen pelin? Se oli intensiivistä. Minä tein. Viime hetken maali oli jännittävä. Se piti minut istuimeni reunalla. Sama täällä. Rakastan laivotteluiden katsomista. Minä myös. Mikään ei vastaa ilmapiiriä.